Joo, piha puutarhapalveluita. Tässä on nyt kotitekoista kompostimultaa ja sitten Honkosen puutarhalta puutarhamultaa. Ja tonne on pantu, tässä nyt näitä on 1, 2, 3, 4 pahvilaatot kooton alle ja tästä rakennetaan kartanotillille. Kartanopionille kaksoispesä. Reunaksi jää tuulenpitimiksi pari hevoskastainen taimen. Mutta tuolla kirveellä palastellaan alkajaisiksi tuo 2 osaan tuo kartanopioni ja sitten jatketaan hommia näiden jaloangervojen siirrossa ja mahdollisesti orvokkikasallekin vielä löytyy jotain käyttöä. Toki tässä hommia riittää. Piha- ja puutarhapalvelut Tampereen talousalueella. Talonmiespalvelu@gmail.com, ottakaa yhteyttä. Eli talonmiespalvelu@gmail.com, maksutapa käteisellä, se on moro.